Mä menen tekemään sulle jotain syötävää. Siinä on sulle toi. Helvetin paska. Mä uskon sen. Kiiva. Perha. Paska. Kiiva. Sokeria. Terve. Hei. Vankila. Paska. Haluut sä turpaas? Paska. Hups. Kato kun lipsahtaa. Ja te olette hieman humalassa. Kiiva. Syötävää, syötävää, syötävää. Sokeria 6 kiloa. Mä menen tekemään sulle jotain syötävää. Paska. 30 euroa. Kiiva. Perunamuusia. Mitä sä tarkoitat? Kiiva.